Morjes morjes ja tervetuloa taas tänne Jimmyn YouTube-videoiden pariin. Tällä kertaa meillä on tässä HyperX:n seuraavat kuulokkeet, jotka ovat Cloud Stinger nimellä kulkevaa settiä. Ja otetaan ne tässä paketista pois ja kurkataan taas hieman miltä nämä kyseiset tai miltä tämä kyseinen verme näyttää. Ja käytäänpä heti itse asiaan. Pistä se tuon näkyville. Täältä ensi alkuun löydämme lirpakkeen. Ja täällä lukee Congratulations on joining the HyperX team. Get ready to experience a whole new world of gaming with HyperX. Ja sitten ton verran lisää tekstiä, mitä nyt en ajatellut tässä lukea, mutta tällainen pieni kiitoskorttinen. Sitten on Quick Start Guide, mikä kertoo volumen säätimistä ja mikrofonista ja miten liittää kyseiset kuulokkeet kiinni tietokoneeseen tai läppäriin tai Xbox Oneen tai PS4, kyllä. Sitten on vähän pehmustetta ja täältähän ne löytyvät sitten nämä itse kuulokkeet. Johto menee jonnekin syvälle ja nyt jotain putosi ja no, toivottavasti se oli vain pehmuste. Sieltä löytyy johto, missä on toinen pää on naaras plugi ja toisesta päästä sitten mikrofonille ja kuulokkeille ulostulot. Ja sitten on tämä headsetti itsessään, missä on sitten headsetti-liitin. Sanotaan sitä headsetti-liittimeksi, koska en ole täysin varma, millä nimellä sitä kutsutaan. Se oli pehmuste, minkä minä pudotin. Hyvä, että ei ollut sen vakavampaa. No niin, pistää tämä laatikko tonne. Sitten on myös silikonia. Joo. Elikkä siis nyt kun hieman tosiaan nostetaan nämä kuulokkeet tästä ylös, niin heti ensi alkuun tulee tässä huomaa, että nämä ovat todella kevyet kuulokkeet ja ei paljon päätä paina alaspäin siellä pelisession tiimellyksessä ja täältä löytyy sitten tietenkin säätö mille tahansa pään koolle, toivottavasti jokaiselle pään koolle. Kuulokkeet myös kääntyvät 90 astetta, voi leikkiä vaikka DJ:tä ja näin. Lisäksi tästä löytyy täältä pohjasta, kuulokkeen pohjasta on slideri, josta voi säätää tämän kuulokkeiden äänenvoimakkuuden. Ja itse pakko myöntää, että itse pidän ainakin enemmän siitä, että tämä säädin on kuulokkeessa kuin se, että se on johdossa, koska tämä johto nyt aina tuppaa olemaan sitten jossakin ja sitten sitä pitää etsiä sitä säädintä, joten pidän tätä erittäin hyvänä asiana. Sitten on tämä mikrofoni, jossa on myös kytkin, eli mikrofonin saa näppärästi pois päältä vain kääntämällä sen ylös. Sieltä kuuluu pieni ääni. Missä minun mikrofoni? Kuulekaa. Toivottavasti se kuului. Lisään tähän ääniefektin, jos ei kuulunut. Ja tosiaan nämä kuuloke-elementithän ovat 50 milliset, josta sitten tämä ääni pulppuaa ulos kuuntelijan korviin. Kyllä, tässä oli taas niin kaunista sanahelinää, että mennään näillä. Otetaan tästä lopuksi vielä pienet tyypit. Pistään nämä kuulokkeet päähän. Tuosta noin. Minun isot korvani mahtuvat, tai sopivan kokoiset, en tiedä, mahtuvat suhteellisen näppärästi tänne kuulokkeen sisään, eikä tämä paina mistään kohtaa ainakaan meikäläisen korvia. Ja tuokin saa sitten näppärästi tuohon eteen, joten suhteellisen näppärän oloiset pikkukuulokkeet. Ja eipä siinä, röyhtäsin nyt tässäkin lähetyksessä sitten. Eipä siinä se kummempaa. Tosiaan tämä toimii ihan myös sitten PC, Xbox One, PS4, Wii U, Mac ja Mobile. Joten kyllä käyttötarkoituksia löytyy monia näille kevyille kuulokkeille. Hei, ei siinä sen kummempaa taas tältä erää. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Kiitti, moi!